mukaan. Ja tänään me sekoillaan. Joo, me tehdään semmoista, että tässä on ämpäri. Sitten Jimi kysyy eka multa kysymyksiä ja jos mä sanon väärin, niin mun pitää työntää mun pää tonne kulhoon, missä on vettä. Joo. Joo. Okei, eli siis... mitkä on mun lempivärit? Pinkki, sininen tai turkoosi ja valkoinen. Vaan pinkki ja sininen. Monta eläintä mulla on ollut mun koko elämän aikana? 1. Mukula! Entä lampaat ja kanat? Ai niin! Monta sisarusta mulla on? Niin kuin ylipäätänsä, ei vaan biologista, vaan silleen vaikka puolisisaruksiakin. 8. Monta harrastusta mulla on tällä hetkellä? 4. Okei. Monta siskoa mulla on? 2. Ei mitään! Joo! Mitkä päivät viikossa mulla on vapaa-aika, et ei ole harrastuksia ollenkaan? Perjantai, lauantai ja keskiviikko. Perjantai, lauantai ja sunnuntai. Ja nyt on Jimin vuoro. Mitkä on mun lempivärit? Apua! Musta ja valkoinen. Ja vielä 1. Vaikka pinkki. Joo. Okei. Tää on mun lempi elokuva kautta ohjelma kautta sarja. Haluaisin sanoa Stranger Things. Joo. Mikä on mun lempiruoka? Vaikka ranskalaiset. Mä arvasin, että on Mikä on mun... Miten mä harrastan? Et sä tiennyt? Mä haluan sanoa televoimistelu, mutta sit mä en taas tiedä. Joo. Millä luokalla mä oon? Ihan helppo. 4. Ja, milloin on mun synttärit? Mikä... 25.4. Joo. Mikä on mun lempi koulussa se ihminen tunti tai se oppiaine? En mä tiedä. Onko sä nyt tässä? Joo. Okei. Tää on nyt jatko-osa siitä, että me pelleillaan tänään. Joo. Ja siis nyt mitään semmoista, että jokainen kaataa vuorollaan täältä vettä tänne vuorotellen. Ja sitten jos sit menee yli, niin sille tulee rangaistus. Ja se rangaistus on, että se pitää mennä juoksemaan sinne vesisateeseen, jos Joo. edes sataa. Tuolla siis sataa vettä tällä hetkellä, joka takia me voi kuuta miten pihalla. Niin. Oh my god. Okei, tästä tuli nyt aika vähän periaatteessa. Tänne vaan pitäisi... Mitä? Ei mennyt. Meniks? Meni. Menikö mukaan? Meni. Kato. Okei. Sitten. Vesisateeseen. Siis Jimi menee nyt tonne vesisateeseen. 10 sekunniksi. Hyvä Jimi.
Paljon. Niin, ei sitä nytkään. Mä laitan mun kengät huiputtaa. Moi, ja nyt me mennään trampalle, vaikka täällä ei sana saada, mutta se on märkä. Joten tiedätte nyt, kun me Joo, mennään tätä kautta. ollaan hulluja. Ja nyt me tehdään kaikista hulluin idea, Me koska... ollaan siis tehty ympäri päivän näitä. Niin. Ja siis toi tramppelivideo oli lemppari. Niin. Ja nyt me mennään vaatteet päällä suihkuun. Okei, tyyppi. Apua! Nyt! Okei, Jimmy kiittää. Kiitos Mukula! Moikka! Ei mennyt. Jos sä tuut tänne päin. Joo, ja nyt Jimi uudestaan. Vetä se